Petter Norsa johdolla, kakkosena Juha Lindman, kolmantena Emil Sjöman, neljäntänä Tucker Hibbert, viidentenä Aki Piila ja kuudentena Gary Kaupmanista moottoriin. Ja näin Honka putoaa kärkitaistelusta. Ja siellä sitten Tucker Hibbert ottaa juuri Emil Öhmanilta haltuunsa kolmannen sijan tuossa maalityksellä. Ja sen jälkeen se mutkaa mennä, että Hibbert ottaa tuon kolmannen sijan itselleensä sitten Emil Öhmanilta. Mutta tuo kärkipari on todella kaukana muista, kun ajoaikaa on käytetty nyt noin 5,5 minuuttia. Kolmantena Tucker Hibbert, mutta hänellä on takamatkaa kärkipariin jo reilut 10 sekuntia. Pystyykö Hibbert sen vetämään sitten kiinni? Se jää nähtäväksi. Neljäntenä Emil Öhman, ykkösenä Gary Kaupman ja kukkosena sitten numero 128 Aki Piila ja tällä hetkellä parhaa suomalaisena 7. Cody Thompson 8. Ja näin ollaan sitten toisen kierroksen loppupäässä ja Petter Norsa on nyt sitten paukutellut kisan kärkeen. Toisena Juujärvi, kolmantena Öhman, neljäntenä Hertzén, vitosena Cody Thompson, kutosena Tucker Hibbert, seitsemänä Aki Piila ja Johan Risto Juujärvi on nyt tekemässä yllätystä. Mies lähti varapaikalta. Sitten kolmospaikalla. Toisena Lindmanina. Kolmantena Honka. Nelosena on numerosta 28 Aki Piila ja vitosena Öhman, neljäntenä Tucker Hibbert, seitsemäntenä Gary Kaupman, kahdeksantena Cody Thompson, yhdeksäntenä Salo ja kymmenentenä Manusa Lindbäck. Siinä yksin kärki, kun 4 kierrosta on saatu taivallettua. Kärjessä kakkosena Jonas Östbyhal ja kolmantena Iska-Matti Näkkäläjärvi. Siinä tuo kärki. Nelosena numero 45 Venäjän Evgeni Martiushenko. Suomen Pietarsaaren moottorikerho Fredrik Gerte. About 6 minutes is done on B race first heat, and now number 23 Pieti Puhakka is leading this race. On second place number 31 Jonas and third number 9 Matti Näkkäläjärvi. Varmasti pamauttanut pari 3 lyöntiä Honkiin